Ja I want to say that what God cannot do does not exist. Olen kuulunut tähän rukousalttariin usean vuoden ajan ja olen osallistunut erityisesti aamurukouksiin ja sunnuntaisiin. Mun on pitänyt lähettää tämä todistus jo monta kuukautta sitten, koska on saanut useita läpimurtoja mun elämässä tämän alttarin avulla ja kautta. Useita kuukausia sitten olin niin uupunut ja väsynyt mun tilanteesta ja perheenikin asioista, että jaksoin vain painaa päälle tämän rukousalttariohjelman. Ja viivyin siinä 3 päivää ja 3 eri päivää ja Jumala jälleen nosti minut kuopasta, jossa oli tämän rukousohjelman avulla. Tämä on myös ensimmäinen kesä, että en ole jatkuvasti jonkin verran ahdistunut. Ja mä en enää hyväksy negatiivisuutta mun elämässä. Mä en hyväksy niitä pahoja kuvioita, joita saatana on tuonut. Ja oma rikkinäisyys on kompannut niitä pahoja kuvioita ja malleja, joita on mun elämässä ollut ja perhe-elämässä. Mä en hyväksy enää niitä. Mä haluan pysyä tällä alttarilla, Herran tulialttarilla. Heinäkuun rukoukset kun alkoi, pastori Ese mainitsi, hän sai tiedon sanan, että sinun hyvää ei voi tuoda sinulle pahaa. I don't know who you are, hear me as I hear the Lord. Your good will not bring you evil. Your good will not bring you evil. Koska olen ollut liian kiltti, ja se on painanut mua niinku persoonana alas ja vääristänyt Jumalan niinku. Mä oon todella elänyt todeksi sitä, että mikään hyvä ja se myötätunto ja ystävällisyys, mitä Herra on mulle antanut, sitä ei voida käyttää enää mua vastaan. Mun miehen asenne tätä alttaria kohtaan on myöskin muuttunut. Alussa kun hän kuuli, niin hän oli sitä mieltä, että tämä on jotain teatteria ja me ei olla totuttu tällaiseen. Sitten kun hän näki muutoksen minussa ja hän näki, että mä voimaannun tämän alttarin kautta, niin hänen mieli muuttui ja hän ymmärtää nyt, että te rukoilette siellä pyhässä hengessä ja olette tosissaan. Aamurukouksissa pastori Ese monesti mainitsi, että get on your knees and mention three things. Ja mä aina mainitsin meidän lapset tällä rukousalttarilla ja tänään, että he saa vahvistua uskossa mennä eteenpäin ja näin. Tänä kesänä yksi lapsistamme kävi uskovien kasteella ja yksi lapsistamme kertoi, että hän on saanut puhua töissä Jeesuksesta ja yksi lapsistamme hänen kohdalla on ollut tosi kiitollinen siitä viisaudesta, mitä Jumala on hänelle antanut ja hänen persoonan eheydestä. NSPPD on paikka, jossa toisten hätä ja avun tarve on keskiössä ja se on puhutellut mua syvästi. Haluan pysyä Herran tulialttarilla. Ja ne lukuisat ilmestykset Jumalan sanasta, ne on rakentanut valtavasti. Ihminen ei elä ainoastaan leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka Jumalan suusta lähtee. Ja thank you, NSPPD. Thank you, Pastor Thierry Ese and all your team there.